Huomenta 6.9. raikas aamu. Ollaan Pirkanmaalla, eli pää on taas otettu tyynystä aika aikaisin. Näkee miesten silmämunista ja silmäalusista, että ollaan oltu aikaisin liikkeellä. Ja tänään olisi tosiaan lohtuhuntingilla tarkoitus avata kausi tämän jänisjahdin parissa. Aamu on tosi upea. Yöllä vähän ripsottelin vettä. Se ei näytä vaivaava. Meillä on Elli irti tuolla. Elli on nuori koira. Ja Ellillä toivottavasti saadaan tänään ajo aikaiseksi. Viime kaudella ollaan jo muutama tiputuskin Ellille saatu. Ja tosiaan Elli on Suomen ajokoira. Ja Teemu, minkä ikäinen Elli on? Elli tulee nyt semmoisen 1,5 vuotta suunnin piirtein, että se tuossa lumilla viime kaudella oppi ajamaan, niin tää syksy tuo omat haasteensa, kun nyt on paljas maa, niin selvästi vähän ihmettelee. Tuossa sunnuntaina kävin vähän sitä juoksuttamassa, niin oli kyllä vähän hakemista ton hommankaan, mutta nyt se tuosta autolta saman tien pärähti tonne mettään, niin katsotaan mitä päivä tuo tulossa. Saataisiko ajo aikaiseksi? Todellakin. Mutta nyt mitä meidän täytyy ensiksi tehdä, niin meidän täytyy varmaan lyödä tulet ja laittaa kikkaran kakkarat siihen lämpeämään, että saadaan aamulla jotain syötyä, niin lyöppä tulet päälle. Niin. Laitetaan se. Näin ikäistä. No niin, se on siinä. Ari, katoko Saimasta? Juho, haluaisitko kahvia? Voimme kyllä ottaa toki. Otan sulle homman kupinkin mukaan. Mihin mä haluan? Tähän yksi äijä. Joo. Tähän puoliväliin autoista yksi äijä. Se on juossut tästä monta kertaa. Oo varmiin tossa. Mene puoliväliin tohon. Se tulee sulle tonne. Joo, tuolla ajo käynnissä ja rupes vähän kahvia tekemään mieli. Tultiin tähän nuotiolle Juho ja Vilin kanssa. No ei vaan, ajo on tuolla tonne suuntaan pari kilometriä, niin saadaan info, jos sieltä rupeaa kuulumaan, että kääntää tänne päin, niin ollaan passistua sitten tuolla mettäaukeen reunassa. Mut sillä väliin kahvi. Elli tehnyt tossa noin hyvä ajo nyt käynnissä. Teki yhdet hukat, mut selvitti ne ja nyt ajo käy kiivaasti tuolla mettän puolella. Katsotaan tuleeko tähän tielle, että saadaanko jänöpupu pois. Rukajärventiin. Nyt on kaikki huonosti. No. Koiralla hukka, GoProsta loppu kahto ja akku 2 tuntia päällä. Eihän. Joo, kyllä mulla on laturikilla tässä hautsa. Oli meinaa Ellillä tuli hukat jäniksestä ja nyt vaihdetaan paikkaa. Tonne toiseen mestaan mennään kokeilemaan, että jos saadaan sieltä ajoaikaisesti, saadaan passitettua ja toivotaan, että siellä ei tule hukkia. Ja näin. Tästä tää jatkuu tää homma. Päivä on vasta nuoria aluillaan. Tultiin toiseen paikkaan. Koira löysi hyvän ajon tuossa edellisessä. Siinä meni varmaan semmonen
45 minuuttia kun päästettiin irti, niin sitten otti ylös ja se meni tosi kauaksi. Pyöritti ensin pienellä alueella ja sitten tuli lopullinen hukka tonne, kello on jotain 8:30 pintaa. Vähän, onko se yli 9? Taitaa olla. 9. Tultiin nyt toiseen paikkaan, lyödään tuohon makkaravalkeet ja katsotaan, saadaanko vielä toinen jänis pystyy. Olisi tosi hyvä, jos saataisiin nuorelle koiralle kaato tälle päivälle. Katsotaan kauan siinä pihisee vielä virtaa. Se oli yhtiä pisimpiä yhtäjaksoisia ajoja. Siinä meni semmonen, olisiko 53 minuuttia yhdessä vaiheessa ilman sen yli 5 minuutin hukkaa. Että vielä näyttäisi virtaa piisaa. Jeps, päivä pulkassa. Oli raskas päivä nuorelle koiralle. Oli paljon ohjelmaa ja päästiin vähän niin sanotusti käyttää maastoa ja koiraa tänään. Hieno päivä, sää suosi meitä ja oli nastaa ja porukalla oli riitti jutun juurta ja makkarat tuli syötyä. Mites Teemu koiran toiminnasta tältä päivältä? No siihen tuli huima parannus siihen, että tuossa viikko takaperin sunnuntaina kun aloitettiin, niin koira tosiaan istui melkein koko päivän mun vieressä. Ja mä mietin kun yöllä satoi, että kannattaako tulla ollenkaan, mutta kyllä se aina kannattaa treenata vaan. Niin heti kun päästettiin koira tästä, niin aika nopeasti otti yöjäljiä ylös ja siitä sitten ajo päälle. Tosi huima parannus. Toisessa paikkaa vielä yön jälkeen niin jakso sahailla ihan hyvin. Et siihen tuli semmonen 22 kilsaa koiralle tänään mittariin. Ja mitähän se olisi ollut vapaana joku 4 tuntia, 5 tuntia. Ei polteta ihan loppuun, että jätetään paukkui vähän. Mutta tästä on hyvä jatkaa tätä kautta. Tää Sulamaa homma on vielä aika uutta tolle Ellille. Se oppi ajamaan silloin viime talvena lumelta, niin tää sulametsä on ihan uusi asia. Niin tästä on erittäin hyvät eväät jatkaa. Keli oli muutenkin aika lämmin vielä tänään, että oltiin siinä 10 asteen plussan paremmalla puolella ja tietysti koiralle niin keli on vähän lämmin ja ei kannata nuorta koiraa liikaa rassata, että laitetaan koira tauolle ja lähdetään uusiin maisemiin. Ja niin kuin sanottu, niin varmasti saadaan tältä kaudelta materiaalia tältä Sulaltamaalta ja koira kehittyy jatkuvasti. Meillä on nuori upea yksilö tossa, jos tulee varmasti ihan loistopeli tonne jäniksen pilttuuseen, mutta sitten taas kun lumelle vaihtuu, niin on uudet kuviot ja varmasti sieltä päästään kans valkoon niin sanotusti kiinni, toivotaan näin. Kyllä. Ei mitään, hei, me jatketaan tästä eteenpäin ja nähdään taas seuraavissa maisemissa. Nähdään. Many unbearable hours later. Huomenta. Kello on jotain 4.02 Espoon aikaa ja täältä ruvetaan sitten rullailemaan kohti Satakuntaa. Tarkoituksena olisi tänään lähteä sitten jänisjahtiin tuolla meidän Ellillä. Meillä on ollut surkuhupaisia tilanteita tässä jo pitkin alkusyksyä Ellille, missä Teemu on parhaansa mukaan isänsä avustuksella niin koittanut pilata mun päivän lähettelemällä videoita, missä ammutaan esimerkiksi ohijäniksestä. No! No! Please, no! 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 Nyt ollaan saatu repullinen traumoja ja tarkoitus lähteä purkaan näitä. Eli tänään täytyy saada se jänis. Voi jestas. No mutta, parhaamme yritetään, eikä tiedetä mitä saadaan. Mutta pojat on ollut siellä tarkemmin ottaen kokoonpanolla Atte ja Teemu ja tietysti meidän editatori Juho ja Kari, meidän Joda, sitten katselemassa tiedustelutietojen valossa olevia paikkoja, että missä se meidän supikoira oikein luuhaa. On ollut sellainen tilanne, että teille on tullut ihan järjetön kimara tämän yön aikana. Pojat on laittanut 4 supia likoon ja uskoisin, että saadaan teille hyvin pian
hyvin pian supivideo pihalle. Tulee olemaan eeppistä settiä. En tiedä, kun katsotte tätä videoa, ootteko kattonut meidän aikaisemmat supivideot tai meidän mettovideot. Jos ette, niin käykää kattoo. Eilen on julkaistu Metto 2, eli eletään semmosia päivämääriä. Sanotaan, että aivan käsittämätön spektaakkeli, kannattaa ehdottomasti käydä ytsiin. Se on niin hienosti tehty. Pojat on nähnyt hirveästi vaivaa kuvatessaan sitä, mutta sitten sen lisäksi niin Juho, meidän editatori, on laittanut sen semmoiseen pakettiin, että on sen näköistä materiaalia pojat, että teistä tehdään televisio-ohjelma. Kyllä vaan. Ei mitään. Mulla olisi 250 kilsaa tässä vähän alle rapiat päällä ja mailen sinne ja kuvataan sieltä sitten lisää. Stay tuned. Joo, hyvältä tuntuu. Muutama tunti nukuttu. Herättiin jänisjahtiin. Kello on 7. Aurinko nousee tossa 7:30 korvilla. Päästetään Elli hakee jänistä, jota aamuhämärän aikaan, niin se jälki on tuoreimmillaan ja saadaan pitkä päivä taas jahdata elukoita. Että tossa päivän kohdilla olisi tarkoitus lähteä ton Unkarivisla Bonan kanssa sitten lintumetille kattoo, löytyisikö mettoja tai teeriä. Katsotaan nyt, jos tää aamu lähtisi jänisajolla käyntiin. Meillä on nyt passimiehiäkin muutama. Toivomme parasta. Pelkäämme pahinta. Aamulla lähti sillä käyntiin, että Jesse ja Atte näki näköjäniksen. Mettäjänis meni tossa tien yli, laskettiin koira perään. Kohta rupee huuto kuulumaan. No niin, vähän on hämärää vielä, mutta ihmissilmä näkee, mä en tiedä kuinka paljon kamerasta näkee. Elli ajaa rivakasti nyt sitä havaittua jänistä tossa, missä lähti jäljen päästä liikkeelle. Lähti nyt lenkillä, mutta mä luulen, että kohta rupeaa kääntää takaisin. Katsotaan, jos saadaan pois. Jos ette he ole vielä tilannut kanavaa, niin tilatkaa nyt. Tästä on hei. Heti kun Virtanen tulee mestoille, niin se on Ellille palkinto. Se tuli mun selän takaa. Vitsi, se oli jännä, kun mä kuulin sen äänen niin jo pitkältä, mä kävisin, että ihan linnut tulee. Koska se kuulosti ihan niinku puut havis. Mä tsiikailin ylös ja kattelin joka paikkaa. Sitten yhtäkkiä Toi kiusallis, kun toi korvakuulolla pitää mennä, kun se meni tonne tien toiselle puolelle pyörähtää, kun me kuunneltiin. Niin mä katsoin, että se otti aika pitkän lenkin. Tosi, joo. En tiedä mihin väliin se todennäköisesti teki hukan, mutta se ei haittaa enää tässä vaiheessa. Mutta teki saman ympyrä. Teki. Siis No nyt se näkyy pikkasen, mistä se toi kaveri, jos se jänis on mennyt tähän puskaan sillä välin. Niin katsotaan mitä. me varmaan otetaan toinen paikka tosta. Niin. Otetaan toinen, se meidän oikea paikka. Se oli hyvä taas, että laitoin ton linkun kiinni tosta katosta saman tien. Mä olisin, että joo, ei tässä tapahdu mitään ja sen jälkeen kopiksi. Hieno siinä, se on hyvä. Yes. Hienoja miehiä ei voi kiistää, pentele. Kela merkele. Saatiin tosiaan jänisnuri aika vikkelästi, kello ei ole vielä 8:20 vaille. Nyt mennään toiseen paikkaan, päästetään Elli irti.
No niin, eli eka tilanne takana ja tilannehan meni vanha-aikaisesti, eli kamera otsassa ei ollut päällä, mutta metsäjänis saatiin. Eli meillä oli havainto metsäjäniksestä aamulta ja päästettiin koira jäljelle. Ja jäljen päästähän koira lähti ulvoin liikkeelle, ei tarvinnut kauhean kauan odotella. Sinne 50 minuuttia me oltiin kerätty levittäytyä passiin, niin jänis tuli sitten sieltä vauhdilla kopiksi. Se ilmestyi mun selän taakse, mä en kerännyt sen enempää reagoimaan, kun kääntyi ympäri ja sit sekin oli jo 20-30 metriä musta ja sitten niin sanotusti annettiin sauhuun ja sit se oli nuri. Mutta hieno juttu, että saatiin Ellille nyt se jänis pois, mitä tässä jo vähän lupailtiin, ettei jää pelkästään repullinen traumoja. Ja toi on kunnon skootterin kokoinen toi Jänö-Jussi, niin se oli hieno koiralle. Nyt vaikuttaa silleen, että Elli on kumminkin saavuttanut elämässänsä semmoisen vaiheen, että se ei enää hirveän kiinnostunut siitä kuolleesta jäniksestä, joka tietysti on Eli ihan hyvä, niin hakua ja halua olisi vielä riittämiin, niin nyt siirrytään paikkaan ja katsotaan mitä sit sieltä tulee. Joo. Niin. No niin, sit vaan jänis auki, että päästään viilentään lihat ja koira lähti uudelle haulle. Eiköhän me tästä tilanne saada aikaiseksi ja ei mitään, laitetaan riippuun. Tiedätkö, kun kuuluu sinne pastaannoksen ääni, kun koira tulee kohta imaseen ton suoli kaateralle. Sitten on taas juhlat. Niin, tälleen tää eläimen täyttäminen tapahtuu. Tällä tehdään köyhän miehen cappuccino. Atte vasen. Tule Teemu! Woo! Let's go! Oli tosi kaukana mulla. Se tuli tästä jostain ulos. Mä koitin kumminkin, kun mä kelasin, että jos se... Mut se käänsi heti sulle kopiksi. Multa? En mä usko. Hyvä. Täällä. Vettä jänis. Hyvä! Se on! Hyvä!
Hyvä Elli! Yes! Elliakin on. No niin. Ei hullumpi päivä äijä. Ei jumaliste. Pyssy vaan muut pois. Hyvä. Yes. Yes. Että jänis pentele. Onks se ejektoret? Heitteri. Hyvä. Onks se molemmat tyhjät? Niin. Hyvä. Loppu moottori. Se on tosi lähellä. Se oli mennyt ihan meidän vierestä. Mä meinasin tähän huutopassin, kun mä rupesin tuulettaa, kun Jessen passit kaja. Je te prie. Ujimaku, Savuporo. Ja lopuksi bonjour. Ota ja nauti. Ota ja nauti.